tuntuu niinku oltaisiin oikeassa studiossa. Sullehan vinossa, kun sä valit. Niin, kyllä sitä saisi tuosta vähän... Oi vitsi, pistinkö mä sen poikki. Onko se nyt ollaan vähän parempi? Niin puhki paranee. Sun videolla on vähän paremmat värit, mutta... Joo. Hei, mun täytyy muistaa puhua tänne mikrofonin suuntaan. Kertokaa ihmiset, tervetuloa ensinnäkin Insta Samaani liveen, jonka mä lupasin tehdä jo ainakin viikko sitten. Niin kertokaa vähän, että miten äänet kuuluu. Jos on jotakin ongelmia näiden äänien kanssa, me yritetään miettiä, että mihin näitä mikrofoneja pitäisi. Ja voiko tää kuvailla tälleen vaakatasossa? Niin, ollaanko me niinku... Jos me ollaan me ei olla Kiinassa, vaan me ollaan jossain niinku... Missä me oltais? Me oltais pää alaspäin, jos me oltais... tai jos me oltais pää alaspäin, niin me oltais Kiinassa. Mutta siis niinku... yllätys... Vieras nyt mitä tässä paljastuu, lukee? Niin se on Juho Lyytikäinen. Kun porukka kertoo, niin eikö sun pitäisi saada selville? Meidän pitää kallistella päätä ja... Oho. Ei siellä vissiin hirveästi vielä kerrot. Kuuluu hyvin, sanoo joku. Noniin, upeeta. Noniin. Niin, että tämä meidän yllätysvieras on Lyytikäisen Juho. Noniin. Tervetuloa. Terve, terve. Joo, mä Ja kiitos. No niin, kiitos molemmin puolin. Mä ajattelin, että mä kerron heti aluksi, missä me eka kerran tavattiin, niin se voi olla ihan hyvä tarina, kun kerran tarina on luvattu tähän Insta-liveen. Niin mä haluan kertoa nopeasti sen kanssa, että meillä on kaksi kameraa tässä, niin mä vilkuilen molempia, vaikka sinäkin. Joo, no mä vilkuilen, mihin muista vilkuilen. Niin, montakohan vuotta siitä olisi aikaa? Ei sitä ole kuin 4 vuotta, 5 vuotta. Voi sitä olla jopa 6 vuotta, niin koska aika vierii niin nopeasti. Ainakin kolme. Niin, täällä ikuisuudessa ei tule seurattua sitä aikaa niin älyttömän. Ei, mutta me oltiin sellaisella maatilalla ja me juotiin siellä erästä juomaa. Ja isoäidin teetä. Isoäidin teetä, joo. Isoäiti onkin paremmin kuvaavan nimi kuin niinku äiti sille energialle, koska se on se jotenkin sen kyseisen juoman voima on jotenkin sellainen, että se ylittää niinku niin moninkertaisesti kaiken sellaisen arkisen. Mm. Mut puhutaanko me nyt ihan oikealla nimellä vai tälleen lempinimellä? Voidaan me puhua ihan oikealla nimelläkin. No niin, antaa mennä. Niin, eli aijahuoska seremoniassa. Ja sinä yönä ainakin mä luulen niin oksentaneeni aika rankasti. Mulla on semmoinen muistikuva. No todennäköisesti minäkin. Et kyllähän mä niinku monilla videoilla on tuonut esiin, että tämä mun puhdistusprosessini on sisältänyt niinku satoja oksennuksia. Niin siellä on todennäköisesti tullut kanssa aika monta kertaa oksennettua niitä omia möykkyjä ulos. Mites, koska nyt jos ajatellaan, että me puhutaan tässä jostain niin kuin jollain tavalla tärkeästä kokemuksesta tai jostain mielenkiintoisesta ilmiöstä, mutta sitten kuitenkin se on jotakin ihmeen oksentamista. Niin miten sä niin kuin ajattelet, että mikä siinä oksettaa ja mitä hyvää siinä oksentamisessa on, kun tässä kontekstissa eletään? No mä näen, että tämä aijahuaskan henki, iso äidin henki, kun se on hyvin lempeä, niin se kumminkin näyttää meistä niitä meidän niin kuin esimerkiksi käyttäytymismallien epäkohtia ja tuo ne silleen tosi nätisti esiin. Sitten se on kumminkin semmoista pimeätä energiaa sinänsä, mitä me ei haluta kantaa meidän järjestelmästä. Sitten kun se on näyttänyt sen, niin se näyttää myös sit sen niin kuin sieltä korkeammasta perspektiivistä, silleen, että se, niin kuin se inhimillisen tavan, että miksi on toiminut sitä, miten on toiminut. Ja siinä samalla pystyy myös sitä myöten anteeksi antaa sen itsellensä. Ja sitten kun se on hyväksytty, käsitelty ja anteeksi annettu, niin sitten se oksennus lähteekin sieltä, että se poistuu ihan järjestelmästä fyysisellä tavalla. Eli nyt oikeastaan tällaisesta selityksestä tulee jopa sellainen fiilis, että tässä voisi olla jotain, niin kuin, ootko ihan oikeasti sitä mieltä, että tässä voisi olla jotain hyötyä, joka niin kuin jollain tavalla, jonka sä saat mukaan, kun sä lähdet sieltä pois, vai onko tämä vaan semmoinen niin kuin joku
känni-ilta, että lähdetään ryyppäämään johonkin, vedetään kuosit, oksennetaan, aamulla herätään sillä, että ei jumalauta, mitä tuli niin kauheassa morkkiksesta, mitä tuli tehtyä, niin onko tässä niin kuin jotain perustavanlaatuisesti erillä tavalla sun mielestä? Kyllä mä väittäisin, että on. Että kun se kumminkin kytkee meidät siihen meidän korkeampaan minään, ja sieltä saadaan sitten niitä todella upeita oppiläksyjä kautta opetuksia. Mm. Että tämähän ei ole sinänsä mikään. Tämä on niinku kärsimysseremoniahan tämä on pitkälti. Mm. Mutta sitten kun on saanut oksennettua noita kaikkia ulos, niin voi vitsi mitä niinku voittajaolo siinä tulee, kun siinä niinku kevenee siitä kaikesta niinku ylimääräisestä kuormasta, mitä ei välttämättä olisi tiedostanut, että on. Mm. Niin, kyllä mä niinku itse koen saanen ihan valtavasti niistä seremonioista, missä mä oon ollut mukana. Ja kyllä mä niinku väittäisin, että suurin osa myös näin kokee. Mutta sitten siinä tämä isoäidin henki on myös semmoinen, että kun se näyttää sen asian, mikä ikinä se onkaan sitten, niin et eihän sitä pakko ottaa vastaan. Et sitä voi taistella sitä vastaan ja sitten isoäiti on, no ei sitten, että ei sun ole pakko tuota käsitellä. Mm. Tai sitten se niinku näyttää sitä vähän pidempään ja sitten se on semmoinen kärsimysnäytelmä silleen, niinku, että ei niinku saakaan oksennettua sitä ulos, että on vaan siinä pahassa olossa koko ajan, kun taistelee sitä vastaan. Mm. Että onhan se semmoista niinku egon murskajaista myös, kun pitää niinku, silleen, niinku myöntää sille, että mussa on tämä pimeys ollut olemassa. Ja hyväksyä se. Joo, kyllä. Kyllä mä itsekin niin kuin sen ajatuksen ja kokemuksen allekirjoitan, että se mitä siinä tapahtuu on jotakin, mitä mä, että se muuttaa mua oikeasti ja sitten kun mä lähden sieltä, niin mä oon vähän erilainen ihminen ja jollain tavalla mä koen nimenomaan juuri olevani puhtaampi versio itsestäni. Ja tavallaan se, että niinku, vaikka se onkin niinku fyysistä oksennusta, mitä näin niinku jos ulkoapäin katsoisi sitä tilannetta, että yö vietetään siellä ja oksennetaan, okei, susta lähtee niinku fyysistä juttua pois, mutta se kokemus on, sitten tietenkin se subjektiivinen kokemus on aivan toinen, miten niinku äsken kuvailitkin aika monella tavalla jo sitä. Eli, mutta se, että vielä tavallaan, että kansantajuistettuna sä oksennat sun pahaa oloa pois. Ja sit sulla on vähemmän pahaa oloa, kun sä lähdet taas jatkaa elämään. Joo, eikö se paha olo voi niinku muodostua monesta eri osa-alueesta. Et se voi olla fyysisellä tasolla, niinku, että jos on niinku laiminlyönyt kehoonsa, että niinku on vaikka niinku syönyt tai muutenkin käyttänyt tämmöisiä toksisia elementtejä, vaikka tupakkaa, sokeria, mitä vaan niinku liiallisia määriä. Niin siellä sitten niin olen kuullut paljon ihmisiltä niitä kokemuksia, että, se niin kuin, että on vaan oksennettu sitä tupakkaakin ulos järjestelmästä ja näitä kemikaaleja. Ja sitten niin kuin sen jälkeen onkin tullut tämmöinen elämäntapa muutos kautta remontti. Kun on jopa voinut nähdä kanssa silleen niin kuin tämmöisellä energiatasolla, että mitä nämä, niin kuin, mitä nämä tekee nämä aineet sille omalle niin kuin hyvinvoinnille. Ja sitten kun on se syvä tietämys, kun tämä niinku isoäiti on näyttänyt sen totuuden, niin sitten se on niinku vaikeaa taas taistella sitä vastaan. Varsinkin kun tietää, että siellä puhtaudessa, niin sitä kautta se niinku hyvinvointi on löydettävissä. Joo, todella voimakkaita sanoja ja ajatuksia. Ja mullahan loppui itsellä niin kun alkoholin käyttö kuin seinää siitä, kun mä kävin ensimmäisen kerran juomassa isoäidin mehua. Että ja sitten esimerkiksi se oli niin kuin mielenkiintoinen kokemus siinä ensimmäisellä kerralla, kun mä join ayahuaskaa, niin mä muistan, että mä jotenkin katsoin niitä ihmisiä ennen kuin se, koska ne oli kaikki niin kuin tuntemattomia ihmisiä, niin mä katsoin niitä ensin, kun mä menin sinne. Jotenkin oululaisilla on, me yritetään olla jalat maassa, mutta musta oli ainakin täysin piiloutuneena niin kuin sellainen juttu, että siis mä katsoin niitä ihmisiä, niin kuin, että kun ne tiedätkö, ennen sitä, niillä oli valkoiset vaatteet päällä ja ne ennen sitä niin kuin seremoniaa teki jotain pyhiä siinä kaikkia näin ja mä olin vaan sillä, että ei hemmetti tuon teen näistä hommaa, että, niin kuin, että tuntui jotenkin niin typerältä katsoa, kun jotkut tekee jotain tommosia kaikenlaisia ja sitten kun me juotiin sitä ja se varsinainen seremonia lähti niin kuin käyntiin ja se
mun iljetys niitä ihmisiä kohtaan niin kuin paheni. Mä olin vaan sellainen, että niin kuin mä en kokenut, että mussa vielä tapahtuu varsinaisesti mitään muuta kuin vaan se, että mä olin vaan, että mä en tajua, miksi mä tulin tänne. Että mä en halua niin kuin olla tällaisten ihmisten kanssa tekemistä. Tämä teennäisyyden määrä kuvottaa mua. Kyllä. Ja sitten siis musta, niin kuin, mua alkoi oksettaa ja mä ajattelin vielä siinä ensin, että okei, mä en tullut tänne niin kuin oksentamaan. Mä tulin vaan katsoa, että minkälainen tää on. Eli mä yritin niin kuin pysyä sen jotenkin sen tilanteen ulkopuolella ja yläpuolella. Silleen, niin kuin, että mä oon tämmönen tutkija, että ei mun tarvi niin kuin katsoa, että mitä mussa oikeesti on niin kuin korjattavaa. Ja sitten se paha olo kuitenkin vaan paheni. Mä en päässyt siitä mitenkään eroon. Mulla oli pakko ottaa se ämpäri. Mä muistan, kun mulla oli vetänyt keelillä hiukset taakse, kun mulla oli semmoisen sen mittainen tukka. Niin sitten mä oksensin niin perseestä asti sen niin kuin ylimielisyyden pois. Mä tajusin siinä oksentaessa, miten ylimielinen mä olin niitä muita ihmisiä kohtaan. Että se ei ollut yhtään siitä, että millaisia ne oli. Se oli 100-prosenttisesti siitä, että millainen mä olin ja mikä mun suhtautuminen oli niihin. Ja se, tiedätkö, se geelitukka, kun se roikkui mun naamalle ja mä olin niinku ihan oksennuksessa ja mä olin tällainen näin, niin se ylpeys vaan niinku, totta kai se ylpeys on niinku vähän sellainen mielenmyrkky, että se voi hiipiä myös sitten vuosien mittaan. Niinku. Ja miten upeasti toi näytetään kanssa silleen, niinku, että sä pääset kokemaan sitä ylimielisyyttä ja ylpeyttä. Et mäkin oon huomannut silleen usein, miten toi niinku, että jos mäkin olen niinku tuominut jotakin henkilöitä, niin seremonia on lähtenyt käyntiin just silleen, että mä niinku mietin niitä keloja läpi, että joo, sekin on ihan, niinku ihan idiootti ihminen. Mutta sitten yhtäkkiä se niinku alkaakin kääntymään silleen just itteen kohti ja se voi vittu. Joo, kyllä. Ja mulla on ollut tota samaa seremoniassa, että niinku tuomitsee ja sitten yhtäkkiä, sit kun on niinku heittänyt ne parit oksennukset, niin näkee ne ihmiset niin kauniina henkilöinä sitä, niin sen pyhän sisustan heissä. Jep. Sitten siinä niinku ymmärtää jotenkin jotain sellaisesta kontrastista, mille meidän niin kuin suomen kielessä ja kulttuurissa on oikeastaan terminologiaa. Että tavallaan sulla on se äärimmäinen semmoinen niin kuin iljetys, kuvotus ja joku muu, mutta sitten sulla on sen vastapainona, sulle avautuu just se, että kun sä saat oksennettua sen paskan itsestäs ulos ja sun olo puhistuu, niin sä koet myös niin kuin äärimmäistä pyhyyttä ja sä koet sitä ihan aidosti. Kyllä. Ja sit se jotenkin on ainakin mulle opettanut myös sen, että tavallaan jos ajatellaan materialismia, tieteellistä materialismia, niin sehän kiistää tavallaan pyhyyden. Et se voi sanoa vaikka niin, että no sulla oli aivokemia oli tolla mallilla. Mut mulle nuo kokemukset on opettanut sen, että mä oikeesti myös haluan, niin mä niin kuin valitsen pitää elämässäni jotain. Mä haluan olla avoin sille, että sellainen laatu kuin pyhyys on olemassa, koska mä ymmärrän, että silloin mä myös itsestäni ja koko elämästä löydän tavallaan kokonaan se ulottuvuuden, jota ei niin kuin ennen tollaisia kokemuksia ole koskaan tullut havainnoitua oikein kunnolla tai jäsen jotenkin ymmärrettyä. Miten sä koet tällaisen? No siis tämähän mä koen just niin kuin säkin sanoit, ja tämän takia nämä on just laittomia yleensä nämä psykedeelit, kun nämä avaa ihmiset semmoisille niin kuin korkeammille totuuksille, jossa sitten se ihmisen riistäminen muuttuukin aika hankalaksi. Ja sitä myöten myös ihmisten hallitseminen, että kukaan ei haluaisi ottaa osaa näihin oravan pyöräpeleihin enää sitten, ja että vahvin voittaa. Ja justiinsa toi pyhyys, että noihän niin kuin noissa seremoniossa sieltä saa sitä korkeata oppia, niin mitä mä itse koen, että se niinku tärkein tehtävä on sitten ankkuroida ne opit sinne sitten arkeen. Että sehän, niinku, mitä mä itse olen kanssa nähnyt, niin moni menee vaan silleen, niinku, liian moni menee sinne seremoniaan vaan kokemaan sitä niinku upeata olotilaa. Ja sitten jatkaa elämää sitten niinku helposti niinku suht samalla lailla. Mutta kun siellä usein just annetaan näitä oppeja näistä ylimielisyydestä ja näistä, niin sitten sitä pitäisi niinku pystyy niin kuin integroimaan kaikki toisille arkeen ja ottaa aina se riittävä aika silleen, niin kuin, ettei niin kuin juokse niissä seremoniassa niin kuin, vaan seremonioiden takia. Jep. Vaan niin kuin suhtautuu, että ne on pyhiä seremonioita, sinne mennään niin kuin kasvamaan. Jep. Oikeastaan mä voisin heittää tähän välikommenttina nyt, kun mä huomaan, että kun me
ei katsota, me ei nähdä kunnolla tota, että jos niinku ihmisiä halutaan esittää niitä kysymyksiä, niin ehkä me voitaisiin ottaa tässä niinku lopussa, tiedätkö, joku, tai vähän ajan päästä joku semmoinen kohta, missä tutkitaan. Selataan sitten tuo fiidi läpi, jos sinne on tullut kysymyksiä, mutta tuota... Kyllä. Joo, siis mä voisin jatkaa just tuota ajatusta, että niin kun mä kokisin näin, että sä saat sieltä seremoniasta niin kun tosi paljon tietynlaista juttua. Sä saat sieltä esimerkiksi sen, että sä jollain tavalla puhistut. Ei niin, että susta tulee niin kun loppuelämäksi ja kokonaan täydellisesti jotenkin puhdas, vaan niin kun, että sä ymmärrät, että susta lähtee jotain ja sä voit aktiivisesti sun elämässä ylläpitää sitä puhistumista tai sitten sitä puhtauden niin kuin laatua, niin se ymmärrys on yksi, mitä sä voit ottaa sieltä esimerkiksi mukaan. Ja tiettyjä muita asioita, niin kuin esimerkiksi se, että semmoinen niin kuin voimakas käsitys niin kuin siitä materialismista, että nämä kaikki vaan nyt on todella, me ollaan vaan keskellä tämmöistä niin kuin täysin materialistista maailmaa, niin se niin kuin maailmankuva murtuu, ainakin mulla, ja tuota, se myös tekee, sen sä saat myös sieltä niin kuin mukaan. Mutta se, että se, kuten sä äsken sanoit, niin se joku työ pitää tavallaan integroida ja niin kuin maadottaa sinne sun arkeen. Eli se ei riitä, että vaan fiilistelee seremoniasta toiseen, vaan niin kuin just se, että sit sen niin kuin, ehkä siinä on se ansake, että siinä voi jollekin käydä niin, mutta just tavallaan tunnustaa tämä todellisuuden taso sellaiseksi, missä se niin kuin lopullinen tärkeä työ oikeasti tavallaan tehdään. Eli ainahan se shamanin pitää sieltä alisesta jotenkin tulla sinne niin kuin takaisin sinne elävien maailmaan ja sitten osoittaa se sankaruutensa siellä. Kyllä. Joo, ja kyllähän niinku, no sen kanssa haluaisin tuoda, että niinku, mitä nämä samaanitkin kertoo, että niinku, et näillä kasvilääkkeilläkin on aina se niinku, hyvät ja huonot puolet sitten, että mitä mä itse koen, että niinku, nämä kasvilääkkeet, jos tarkoitus, että nämä vaan toimii oppaina jonkun aikaa, että niillä on se oma osuutensa annettavana. Ja sitten jossakin vaiheessa niin kun nämä kasvilääkkeet yleensä kertoo, että nyt me ollaan jo kerrottu sinulle riittävästi. Et kun siinä tapahtuu se, kun se tietoisuus aukeaa ja chakrat avautuvat, niin mun käsityksen mukaan vaikka kruunuchakratkin aukeaa kunnolla ja saa kokea sitä niin kun todellista minuutta. Niin kun se aukeaa, niin se aukeaa pikkasen väkivaltaisesti, että sieltä niin kun liian nopea ja sitten sieltä niin kun helposti repeää tämmöisiä suojauksia kautta aura menee sitten pikkasen rikki. Ja se olisi tosi tärkeää, että aura olisi meillä kunnossa, ettei tule sitten esimerkiksi mitään tämmöisiä negatiivisia entiteettejä kyytiin. Että, että näistäkin noissa seremonioissa puhutaan niin kuin aivan liian vähäisen, mutta sitten itsekin on saanut kyllä niin kuin toteen huomata, että tämä on täysin totta kanssa, tämä puoli tässä. Jep. Joo, ja siis jos sä haluat jakaa vaikka sen tarinan, niin se olisi mielenkiintoinen, mutta mä voisin tuohon niin kuin kompata just sitä, että kun mä oon itse opiskellut siis farmakognosiaa, mikä on siis tiede, joka tutkii kasvilääkintää ja sitten niinku kasvien ja ihmisten välistä suhdetta, ja mä oon itse laajentanut, mulla on niinku aina vähän semmoinen antropologinen, eli mä haluan tavallaan mennä syvälle itsekin kokeilemaan niitä asioita, mä haluan niinku empiirisesti todeta näitä juttuja, mutta se, mikä puuttuu jotenkin, tai ei se puutu siitä keskustelusta, siitä psykedeelikeskustelusta, mutta sitä on silti liian vähän. Ja se on tavallaan sellainen se sanoma, siis mitä mä haluan edustaa, just se vastuullisuus ja sen ymmärtäminen, että niin kun kaikissa näissä tällaisissa niin kun shamaaniperinteissä tai psykedeeli jossain kulttuureissa, mitä mä tiedän, niin on satoja tai jopa tuhansia vuosia vanha semmoinen niin kuin kokonainen kulttuurijärjestelmä, jossa esimerkiksi se rituaali on niin kuin tarkoin tavallaan suunniteltu, jotta siinä on niin kuin tietyt turvatekijät olemassa ja jotta sä niin kuin opit siitä tavallaan siitä setupista, siitä kontekstista jo itsestään jotain, niin kuin siinä, se itsessään on jo opettava. Plus se, että niin kuin joissain kulttuureissa nämä samaanit, kun ne tavallaan tunnistetaan siellä heimon keskuudessa mahdollisesti jo tosi pienenä,
niin ne niin kuin menee pitkiksi ajoiksi yksin tyyliin elämään jonnekin viidakkoon, jossa ne hankkii itse ruuan, vaikka siellä voi olla myrkkykäärmeitä ja panttereita tai mitä ikinä. Ja siis mä en muista, nyt valehtelenko, jos sanoa, että jopa niin kuin, ei vain kuukausia, vaan vuosia jotkut voi viettää siis yksin siellä viidakossa. Ja ne työskentelee sen kasviopettajan kanssa, jolloin ne siis niin kuin sinä aikana ne oikeasti oppii sen jutun. Ne oppii sen tradition, ne oppii niitä vaaroja ja ne oppii niin kuin ihmiseksi, joka pystyy, tai samaaniksi, joka pystyy oikeasti niin kuin viemään turvallisesti ihmiset läpi siitä jostain kokemuksesta, siitä jostain seremoniasta. Niin tämä on tavallaan se tieto, mikä me ollaan mun nähdäkseni niin kuin menetetty. Esimerkiksi Suomessa meillä ei ole mitään tietoa siitä, millä tavalla täällä on näitä juttuja harjoitettu. Mm. Ja tavallaan just se sun yksi tarina, jos sä haluat jakaa sen, mä tiedän miltä susta tuntuu. En tiedä, mitä tarinaa tarkoitat. Ne entiteettitarina, minkä sä oot kertonut mulle tänään kanssa viimeksi. Joo. No siis tähän mä justiinsa, noin niinku traditiot, nämä samanistiset traditiot, onhan ne niinku tosi tärkeitä, siis niinku se perinnetietous sieltä. Mutta sitten ollaanhan me myös samaan aikaan näissä länsimaissa, me ollaan niinku valtavan tiedon äärellä, että me voidaan koko ajan niinku oppia ja lukea asioista. Et voi olla taas, että noin niinku vuosituhansia jatkuneet traditiot, niin ne taas ei ole sen tuoreen tiedon parissa. Et siellä voi olla jotakin tärkeitä elementtejä jäänyt pois. Et esimerkiksi mäkin olen käynyt hyvin monessa seremoniassa, missään ei ole vielä tuotu esiin näiden entiteettien olemassaoloa. Mm. Mutta sitten, että minkä verran niitä sitten suojataan siellä, niin sehän on niinku niistä samaan, että eipä ne paljon sitten kerro sille, että millä tavalla he pyhittää sen tilan ja mitä kaikkea muuta suojauksia sinne sitten on tehty. Mm. Mut kyllähän noista niinku entiteeteistä, mitä on itsekin päässyt näkemään, että kun noi kasvilääkkeet, kun ne avaa meidän tietoisuutta ja meidän aisteja tosi paljon, niin että on nähnyt niinku, kun mehän nähdään vain näkyvästä valosta se 1/10,000 tälleen arkitietoisuudessa. Mutta sitten kun otetaan kasvilääkkeet, niin me saadaan nähdäkin jotain ihan muuta. Et mäkin olen nähnyt vaikka mitä ihminen antaa energiahoitoa, että miten se kiertää kahden ihmisen välillä se energia. Ja no sitten on myös näitä entiteettejä, niin yhdessä seremoniassa mulla oli selkeästi, että kun mä olin lukenut näistä, niin mä sitten otin sen intention, että haluan päästä eroon, jos musta on. Ja sitten musta niinku yhdessä vaiheessa seremoniaa irtosi semmoinen musta, usvanen naishahmo. Ja hän silleen niinku koitti, että niinku, et mehän ollaan yhtä, että eikö me voitais rakastaa toisiamme ja pysyä vielä yhdessä. Ja sitten ei, että nyt sun on aika poistua. Ja no se siitä lähti, mutta ei mun siinä vaiheessa ollut taas käsitystä tosta niinku aurajärjestelmän suojauksen, niinku suojan tärkeydestä. Että mä veikkaat sit seuraavalla huoltoasemalla seremonian jälkeen on tullut seuraava entiteetti kyytiin. Ja just näitä entiteettejä, kun puhutaan vaikka enkeleistä ja tämmöisistä, että ne on niitä valon puolen, niin kyllä mä näen, että tuossa toisessa niin kuin näkymättömässä maailmassa on sitten näitä pimeitäkin kavereita. Ja sitten tämä seuraava entiteettikokemus, mistä sä nyt varmaan, niin kuin mihin sä viittasit, niin mulla oli tuossa sieniä kotona yksi päivä ja mulla oli silleen, niin kuin mä en saanut vaan unta. Sitten mä ajattelin, no tuntuu siltä, että mä valvon tämän kokonaan tämän yön joka tapauksessa, niin otetaanpa tosta sitten pikkasen sieneen. Se oli semmoinen niin ihan hetkellinen päähänpisto, ettei niin kuin mitään semmoista pyhitystä silleen, että mä vaan nousen sängystä kalsareissani ja heitän niin kuin sienet naamaan. Ja sit se oli silleen, niin kuin, no makeastihan siinä avautui tämmöisiä niin kuin näkymiä, mutta sitten mä yhdessä vaiheessa vaan näin, miten kaksi semmoista niin kuin mustapukusta, musta silinterihattusta miestä, ne vaan käveli mun energiaan sisään tähän mun järjestelmään. Et ne oli tämmösiä niinku mustia maagikkoja, tai mitä nyt, millä nimellä niitä halukaan kutsua, ja en mä siinä pystynyt silleen mitään tekemään, että mä olin vaan, että no perkele, että näin kävi, että tiedän mitä huomenna teen, että otanpa yhteyttä näihin energiahoitajakavereihin tai kavereihin, mitkä osaa näitä puhdistaa. Ja no sitten he puhdisti sen. Joo, hurjaa meininkiä. Ja tästä voisi lähteä niin kuin viemään keskustelua monenkin suuntaan, mutta yksi suunta on nyt ehkä just se, että musta on niin kuin mielenkiintoista, miten ilmeisesti jossain vaiheessa, kun kirkko tuli, niin se jollain tavalla niin kuin pystyi kieltämään tavallaan meiltä sen tämän näkökulman, että elämässä on jotain tällaista.
niin kuin, jos tämä olisikin historiallisesti niin kuin väärä tulkinta tavallaan, koska mä oon vaan historian harrastaja, mutta että joka tapauksessa, että nyt kun me, että jos on olemassa jotain energioita tai jotain tällaisia asioita, jotka voi jotenkin vaan tiedäkö, tulla meihin ja sitten alkaa jotenkin häiritsemään meitä tai muuta vastaavaa, niin meillähän on niin kuin aivan valtava aukko yleissivistyksessä nyt, kun meillä ei ole tällaista käsitystä elämästä. Ja mulla on semmoinen käsitys, että varhaiskristinuskoon niin siihen kuuluu ihan oleellisesti psykedeelit. Että kun muistaakseni se kirja, kun Christianity and Psychedelics tai jotakin vastaavaa, niin siinä kerrotaan sille ihan selkeästi, että kirkoissa oli ennen tätä sienisymboliikkaa todella paljon, mutta sitten ne on niin kuin jälkikäteen poistettu sieltä. Just jotta ihmiset eivät saisi näitä pyhiä kokemuksia ja heitä olisi sitten helpompi hallita. Mm. Joo, kyllä. Ja siis mä oon itse kanssa tutkinut samaa ja vuosi sitten tuli Brian, olikohan sen tutkijan nimi Brian Murarescu, niin siltä sellainen kirja kuin tyyliin jotain The Immortality Key, kuolemattomuusavain. Ja siinä se käy niinku läpi, siis mä oon kuunnellut paljon hänen podcasteja, mutta mä en ole lukenut sitä kirjaa. Mutta se tarina menee kutakuinkin niin, että niinku, ja on tää tavallaan myös muittenkin esittämä just tää pagan continuity hypothesis, eli tavallaan pakana jatkumo hypoteesi, joka menee kutakuinkin niin, että jo kivikaudelta tuhansia vuosia sitten tietään, että löytyy niin kuin merkkejä psykedeelien käytöstä. Ja sitten siis ei mennä tässä vielä tuohon Stoned Ape-teoriaan kuitenkaan, mutta mä en tiedä, onko se sulle tuttu, mutta okei. Okay. Mutta anyway, niin sitten antiikin Kreikassa on kans niinku osoituksia siitä, että ne omaksu sen kivikauden niinku psykedeeli, sellaiset rituaali, mysteeri, seremonia, systeemit. Ja sitten taas kristiuskon aikana, niin ne oli vielä siellä alkukristillisyydessä kaikki mukana, kunnes sitten sitä alettiin niinku puhistamaan pois. Ja itse asiassa niinku tämän yhden teorian mukaan, mä en nyt muista sen teorian nimeä, mutta anyway, että koko Eurooppa, niin kun, nämä noitavainot ja koko tämä niin kun, uskonpuhdistusten tavallaan niin kun porrasteinen sarja tai sellainen on niin kun olemassa juuri siksi, että se koko niin kun moni tuhatvuotinen, ehkä kymmeniä tuhansia vuosia vanha tämmöinen niin kun kaikkia yhdistävä traditio pyyhitään tavallaan koko maan päältä pois ja kaikki se tieto, mikä siihen liittyy. Mä teen semmoisen pienen disclaimer, että mä en puolusta tätä näkemystä niin kuin vaan täysillä mustavalkoisesti. Mä näen, että siinä on vähän ongelmia, mutta se on silti aika kiinnostava näkökulma. Tuleeko sulla mieleen jotain tähän heittää? Niin, no ite mä oon niinku justiinsa noista psykedeilejä, kun on käyttänyt, niin mä tosi paljon, että mä oon pelkästään näitä luonnollisia, niihin halunnut keskittyä. Mä koen, että niissä on se niinku luonnon henki ja kasvilääkkeen henki. Ja just, että niinku, et no nimenomaan mä oon päässyt kokemaan niitä pyhiä kokemuksia. Silleen, että vaikka mä luen jotakin kirjaa vaikka näistä, esimerkiksi tämä Paramahansa Yogananda'n, tämä oma elämän kerta, että mihin se on kaikki meditaatiolla niinku päässyt. Niin sitten mä luen sitä kirjaa silleen, että ei vitsi, että mä oon saanut kokea monia näitä olotiloja, mitkä kuulostaa niinku ihan niinku täysin niinku käsittämättömiltä niinku normaalille niinku ihmiselle. Mutta sitten kun mä oon saanut seremoniassa kokea niitä, niin onhan se tosi upeata. Ja sitten niinku pystyy, niinku, niin sit kun ne lukee vielä kirjassakin silleen, niinku, että niinku kaveri on päässyt tähän niinku selvinpäin, niin sitten on silleen, että okei, niinku, että nämä kasvilääkkeet, niinku, nämä todellakin näyttää mulle vaan sitä mun omaa potentiaalia. Niin että en mä tarvii tähän niinku niitä kasvilääkkeitä. Et musta on se olemassa jo toi kaikki. Mm. Ja justiinsa miten tästä ajehuaskastikin puhutaan, siinä on tämä DMT-vaikuttava aine, niin siinä puhutaan, että se on jumalten molekyyli. Mm. Et se on just sama, mitä meidän käpyrauhanen tuottaa. Ja käpyrauhassymboliikkaahan niinku joka puolella Vatikaanista lähtien. Et kyllä heilläkin tämä kaikki tieto on siellä. Niin justiinsa kun on saanut kokea niitä äärettömän pyhiä tiloja, että vaikka yhdessäkin vaiheessa on niinku huomannut sille, että mä oon ollut niinku monta minuuttia hengittämättä ja sitten kun sen tajuaa silleen, niinku, että voiko tämä pitää paikkansa ja sitten vaan hengittämättä pari minuuttia lisää siinä ja silleen, että ei hetkinen, että mitä tässä tapahtuu ja silleen niinku alkaa semmoinen, että on täysi luottamus silleen, niinku, että tässä on niinku kaikki hyvin
Mutta siltikin on se, niinku se arkitietoisuus on siellä jossakin, tää, en tiedä, onko se ego vai mikä huutamassa, että oletko nyt ihan varma. Ja sitten se, no, pitäisikö ottaa henkeä, ottaa yhden kerran henkeä ja taas pitää se parimmin saa henkeä siinä. Ja sitten, että okei, ehkä mä nyt alan hengittää se, että tää on kokeiltu silleen tää tila silleen, että... Ja no, tommosia vastaavia on paljon ja kerran mun niinku läikky vettä lattialle ja sit mä niinku vaan tuli mieleen, että niinku, et, kun on jotenkin niinku niin hyvä olo siinä, että ei niinku haluaisi liikuttaa evääkään sinne, että no etkö nyt vaan voisi poistua siitä. Ja sit se katoaa se vesi, että se vaan niinku menee johonkin toiseen ulottuvuuteen ja hetkinen, mitä tossa tapahtui ja sit, no voisitko tulla takaisin? Sitten se tuli takaisin ja vaan huhhuh, ja sitten mä otan paperia siitä ja pyyhin sen. Ja sitten kun nämä kaikki niin, niin todellisia kokemuksia, että nämä ei ole silleen mitään, että joku saattaa luulla silleen, että toi on vaan joku niin ihan huumehörhö silleen, että se on ollut niin, niin kujalla, ettei se ymmärrä yhtään mitään. Mutta kyllä siinä nyt oikeasti tietää, mitä siinä tapahtuu. Mm. Kun se tietoisuus on niin älyttömän kirkas siinä. Mm-hmm. Se niinku tuntuu sille, että tämä on se mun todellinen olemus, että niinku tämä on se kirkkaus, mikä mä oikeasti olen. Ja nyt taas tässä pöydän ääressä, niin me ollaan niinku astetta paria tai useampikin vähän siitä matalammalla. Aivan. Joo, ja mä oon itse ehdottomasti kans sitä mieltä, että varsinkaan ei voi ajatella niin, että kaikki ihmiset tarvii niitä psykedeelejä, jotta ne voi kokea psykedeellisiä tai pyhiä tai jotain muita henkisiä kokemuksia. Esimerkiksi mun omat kaikki sellaiset niin kuin ensimmäiset isot henkiset kokemukset, jotka muutti mua ja sai mut korjaamaan omaa elämääni oikeasti parempaan suuntaan, niin ne kaikki tapahtui jo vuosia ennen kuin mä olin ikinä kokeillut mitään psykedeelejä. Ja edelleen niin kuin voi tulla sellaisia isoja syviä kokemuksia. Ja mun mielestä niin kuin juttu psykedeelien kanssa on aina niin kuin yksilöllinen asia. Jotkut tarvii, jotkut ei tarvii. Ja sitten myös se, että ne ketkä tarvii, voi olla, että niillä tulee pitkiä välejä, milloin ne ei tarvii. Ja ne, niin kuin jotkut tarvii tavallaan enemmän ja jotkut tarvii vähemmän. Mutta mä itse... En pidä yleisesti ottaen näitä kasvilääkkeitä sellaisina riippuvuutta aiheuttavina. Ehkä poikkeuksena on se kannabis, joka ei ole mun niin kuin, juttu ollut koskaan. Mutta miten sä ajattelet, että onko ne niin kuin, riippuvuuksia aiheuttavia ja miten tää osasto? No kannabis se on hyvin omistava kasvi. Että kyllähän mä, niin kuin, mulla oli sille, niin kuin, aivan liian pitkä käyttöhistoria sen kanssa. Tai no toisaalta taas niin kuin, kaikki menee niin kuin pitääkin, että se 15 vuotta siinä oli. Ja semmoista niin kuin, välillä se oli poissa aika pitkälti ja välillä taas tuli niitä hyvin aktiivisen jakson kausia. Ja se oli silloin ihan niin kuin, vikoina vuosina, kun se alkoi, niin kuin, että kannabiksellahan mä sain ensimmäiset henkiset kokemuksen ja siitä tämä mun henkisyys aukesi sitten. Ja, mutta sitten se niinku hyvin pitkälti siinä sen jälkeen se alkoi näyttämään, että et se kasvilääkki on niinku näyttänyt mulle, mitä sillä oli näytettävänä. Mm. Et sekin niinku koen, että se niinku kannabis, niinku se tarkoitus olisi myös, että sitä pitäisi sen käyttöä pyhittää paljon enemmän, ettei se ole sitä viihdekäyttöä ja pakenemista, mitä se useimmilla on. Joo, joo. Ja justiinsa, että sitäkin käytettäisiin vaan tosi harvoin, jos käyttää. Plus, että minkä verran sillä on sitten annettavaa, niin sekin on sitten asia erikseen. Mutta sitten nämä, niinku, mitä mä koen, että nämä sienet ja vaikka aiehuoska, ne värähtelee paljon korkeammalla tasolla, niin ne on jo niinku niin intensiivisiä kokemuksia useimmille, että ei niitä halukkaan käyttää sit yhtään useampia, kun se on silleen niinku yleensä puolessa välissä iltaa tai yötä ja silleen, tämähän voisi jo loppua silleen, että et se on jo antanut niin paljon, ettei niinku enempää niinku jaksaiskaan, mutta se vaan, niinku, se vaan pyörii silleen, että täältä nyt tulee tätä. Niinku. Joo, joo. Nyt saat mitä tilaat, että tässä yhteydessä halusit olla. Että, yep. Et se on samaan aikaan hyvin kuluttavaa myös, kun se oma värähtelytaso ei ole vielä niin korkealla. Ja sitten kun ollaankin siellä, niin se on semmoista niinku, vähän niinku urheilusuoritusta. Niinku, mutta niinku, tietoisuuden tasolla. Joo, mun oma kokemus on myös niinku sellainen, että toi on raskasta työtä. Sitä varten täytyy niin kuin valmistautua usein aika huolellisesti. Myös jo, just vähän niin kuin säkin kerroit, että sä silloin kerran yöllä hoksasit vaan yhtäkkiä ottaa niitä sieniä ja siitä tuli huono kokemus. Ja mä oon myös itse kokenut, että
mitä paremmin mä valmistaudun siihen juttuun ja luon sen intention, että se on niinku hyvä intentio, semmoinen jotenkin sellainen niinku rakentava ja vastuullinen intentio, niin sit siitä tulee niinku hyvä reissu, mutta se voi silti olla just todella rankka ja se jutun rankkuus niinku estää. Se toimii tietynlaisena estäjänä sille, että tästä voisi tulla joku niin kuin riippuvuus tai sellainen tapa. Sitten on tavallaan toinen juttu, on niin kuin mikroannostelu. Siis itse asiassa mua kiinnostaa sun mielipide tällaisesta näkemyksestä, että miten niin kuin, kun on nämä isommat annokset, joita jossain seremonioissa otetaan, mutta onko sulla kokemusta tai mielipidettä mikroannoksista, että miten sä oot käyttänyt niitä tai hyötynyt tai muuta? Tosi vähän, että mä oon kerran kokeillut silleen mikroannostelua sienillä ja se ensimmäisen päivän fiilis oli silleen niinku, että jee, tää tuntui jo vähän, se toka päivä taisi olla, että se ei tunnu miltään ja olisinkohan mä kolmanteen sitten lopettanut, että okay. Enemmän mä oon ollut silleen niinku, että kun mä niinku lähden hakemaan oppeen, niin sit mä lähden sieltä syvempään kautta silleen. Okei, no mä voisin kertoa omasta kokemuksesta sellaisen, koska mulla on aika paljon sitä mikroannostelukokemusta. Mä tykkään sitä tosi paljon ja mun oivallus on ollut jotenkin se, että niinku isot annokset jotain psykedeelejä ja usein on hyviä niinku hajottamaan, tiedätkö, sitä sun maailmankuvaa, jos on, ei ole niinku kestävä. Eli jos se rakentuu harha käsityksille jotenkin ja niinku valheille ja tämmöiselle epärehellisyydelle tai jollekin vastaavalle, niin sit sä otat sen isomman annoksen ja se auttaa hajottamaan tämän ja sit sä pääset vähän enemmän puhtaalta. Ekon vastustuksen siinä. Joo. Ja sit sä pääset niinku tavallaan sen jälkeen rakentamaan uudelleen puhtaalta pöydältä. Et sä vaikka löydät jonkun, että sä oot aivan hukassa sen kokemuksen aikana ja sit sä huomaat, että kaikki mihin sä uskot, niin vaan varisee pois, että ei helvetti, tää olikin niinku jotain aivan mun fantasiaa. Ja sit sä löydät jonkun semmosen vaikka tyyli, että rehellisyys. Sä huomaat, että tää kestää, että huhhuh, että nyt mun niinku, sä oot jossain myrskyn keskellä ja sä löydät yhden sellaisen tukipilarin. Ja sä alat niinku kokeilemaan, että mitä jos mä pidän tästä kiinni ja sä alat huomata, että kun kaikki muut sortuu, niin se rehellisyys vaikka kestää. Eli tällaisia juttuja voi tulla niinku isoilla annoksilla. Kun makee taas oivallus. Sitten mitä? Makee oivallus, niin. Toi rehellisyys. Joo. Sekä ja itseään että muita kohtaan. Kyllä. Se on tosi tärkeä, niinku, että mistä sitä iloa saa ammennettua elämään nyt. Jep. Kyllä. Ja sit niinku vastapainona taas se mikroannostelu, jolloin ne mikroannokset ei niinku hajota mitään sussa, vaan itse asiassa sä voit niiden mikroannosten avulla pikkusen terästää sun luovuutta ja sä voit vähän rakentaa uutta maailmankuvaa tai paljonkin niinku mikroannostelun avulla ja myös niinku hioa sitä sun jo olemassa olevaa maailmankuvaa tavallaan. Kyllä. Eli mikroannokset on enemmän rakentavia ja sellainen niinku täydentäviä, kun taas ne isot annokset on hajottavia. Eli tää on niinku mun teoria. Mä en tiedä, miten muut ihmiset on tämän kokenut, mutta Tää voi olla mun tämmönen akilleen kantapää, tämmönen pitkäjänteinen työ. Aijaa. Eikö isoäidin mehu on vielä sulle opettanut sitä pitkäjänteistä työtä? Jotain. Okei. Mitäs pitäisikö meidän tsekkailla, että onkohan tullut jotain kysymyksiä tai tsekkaa ihmeessä. Niin, sä voit vaikka kertoa sillä aikaa jotain, jos sulla tulee mieleen. Ei, katsotaan nyt. Mä en katso, että voiko tätä ylipäätään selata tässä kohdassa. Mut tosiaan, ihmiset, kertokaa, laittakaa kysymyksiä, jos tulee mieleen. On täällä jotain kirjoiteltu, mutta tän käsittely tässä vaakatasossa on pikku, ja tuo aurinko on niin ankara. Käännät sen pystyy. No vitsi, kun tää on kato nyt laitettu tälleen, niin otetaan se täältä näin hetkeksi, tutkitaan. Täällä on kirjoitettu, että ei malta kysyä mitään, kun on niin mielenkiintoista. Niin joo, toivottavasti tulee tallenne tästä, niin kyllä tästä tallenne tulee. Joo, mulla on tossa oma puhelin kanssa nauhoittamassa vieressä.
tuntuu, että tästä tulee aika mielenkiintoinen keskustelu. Hei, sun kasvoja ei kuulemma näkynyt. Miten me saadaan sut nyt, että sut tunnistetaan? Siinä on Lyytikäisen Juho. Komia mies. Niin tekstit menee kuulemma. Katsotaas, onko täällä muuta. Ei, nyt ei ole tullut tällä hetkellä muuta. Hetkinen, hienosti oli kuvailtu, että iso annos hajottaa ja mikroannos tavallaan kasaa ja jalostaa. Joo. Kyllä, toi niinku... Joo, tuntui ihan varsin järkeen käyvältä. Niin, aivan. Et niinku, se on myös opettanut mulle just sen, että jos on vaikka se rehellisyys ja sitten joku sellainen, niinku, esimerkiksi kerran mulla oli sellainen, että mä olin just niinku täysin kuutamolla. Siis niinku mun ympärillä leijuu vaan pyramideja näin ja sit niistä kuuluu aina sen tong. Mut siis ei mikrosta. Ei mikrosta. Ei mikrosta, mut siis ne oli semmosia niinku soivia pyramideja, jotka pyöri näin. Ja sit niinku aika ja paikka, kolmiulotteisuus ja niinku ajankulku oli siis aivan sekasi. Mä olin vaan sellainen, niinku, että mun mieli oli niinku aivan rupeelilla, että just silloin mä mietin niinku sitä, tai jotenkin mä sain välillä ajatuksia sinne väliin, että mihin hemmettiin mä voin niinku luottaa, että eihän mä tiedä mistään mitään. Ja mä silloin muun muassa ajattelin, yksi ajatus, mihin mä niinku yritin takertua, oli se, että no hei, mulla on mun puoliso, että mä voin ottaa mun puolisosta niinku jotenkin, tiedätkö, tukea. Mut heti kun mä otin siitä puolisosta kiinni, niin se kiva brown muuttui tyyliin joksikin taikinaksi tai mitä ikinä, joksikin kuitenkin vaan näin. Ja sit mä tajusin, siis ainoa mikä antoi rauhan siihen niin kuin kaaukseen oli se, että mun täytyy opetella rakentamaan luottamus itseäni kohtaan. Kyllä. Ja sitten kun mä aloin, niin kuin, että mun sisällä pitää olla jotain, minkä varaa mä voin rakentaa, mihin mä voin luottaa, niin se kaoottisuus niin kuin laimeni. Yeah. Eli tavallaan se, että jotain tällaisia niin kuin rakennuspalikoita, tiedätkö, mistä se käsitys elämästä ja käsitys itsestä voi... Niin kuin, yeah. Et, miten sä koet? Vai onko tavallaan taisi todellisuus... Mulla tuli vaan yksi tarina tästä mieleen kanssa itsellä, just tuosta kaoottisuudesta. Itselläkin on yksi semmoinen selkeä kokemus tästä ja siitä, että tässä semmoinen oppiläksy, että on tosi tärkeä, niin kuin kenen samaanin seremoniaan menee. Että mulla oli yksi tämmöinen juremaseremonia, mikä on sitten niin kuin vähän aiehuaskan tapainen. Sitten seremonia ei niin kuin lähtenyt niin kuin oikein kunnolla käyntiä. Että siinä jo tapahtui alkuun semmoisia pieniä virheitä, pieniä suuria virheitä. Ja sitten tämä samaani totesi silleen, niin kuin, että okei, niin tässä vaiheessa niin kuin yleensä hän nyt sitten käärii todella ison jointin puhdasta ruohoa ja laittaa sen kiertämään. Ja siis on niinku mun mielestä niinku todella niinku siis niinku sellainen rikos niinku kasvilääkkeitä kohtaan sekoittaa kahden kasvin henkeä tollaisella tavalla. Ja siis niinku mä kun otin sitten niinku, mut sit mä menin siinä luottamuksessa kanssa ja tai mitä mä oon jälkikäteen lukenut, että tää on niinku semmoista mitä ikinä sais tehdä, että siinä on psykoosit niinku todella lähellä. Ja no mullahan sit kävi kans silleen, että niinku, että mä kun poltin, niin silleen fuff, ja sen jälkeen mulla on, niin kuin, mä en pystynyt enää hillitsemään sitä omaa niin kuin, mieltä, omaa käytöstä yhtään millään tavalla. Mä menin sinne seremoniatilan keskelle silleen, niin kuin, seisomaan sinne niin kuin, suunnilleen jumalana ja ihmiset tulee puhumaan mulle. Mä en ymmärtänyt sanaakaan, tai siis, mä ymmärsin yhden sanan aina lauseesta. Ja okay. Sitten vastaus oli tämmöistä, niin kuin, mä niin kuin mumisin takaisin jotakin. Ja mulla oli täysin niin kuin, kontrolli kadonnut niin kuin, omasta käytöksestä. Ja, mutta sitten siinä seremonian aikana siinä sitten muutama muukin yhdistyi sinne mun showhun silleen, että siellä oli niin moni muukin, mikä meni tämmöisen psykoosin rajamaille. Ja. No siinä sen ton niinku aikana mulla, että siinä sitten oli niinku tosi kaoottinen kokemus, mutta sen illan aikana mä kans muistan, mä ymmärsin mitä tarkoittaa sitä, että aikaa ei ole. Että mä niinku sisäistin sen siellä. Mutta en mä niinku nyt sitä niinku ollenkaan pysty pääse siihen tietoon enää käsiksi, mitä se oli. Mut sit se oli jännä, mä niinku monta tuntia siinä niinku täysin sekoilin, ei mitään kontrollia itteeni, enkä pystynyt niinku yhtään ottaa vastaan mitään neuvoja, ei ollut mitään kapasiteettia mennä sinne rauhoittumaan. Ja kun meitä oli monta siinä samassa niinku energiassa pitämässä sitä showta yllä. Ja
sitten se niin kuin tämä samaani toteaa silleen, että hänellä ei ole niin kapasiteetti viedä tätä niin kuin seremoniaa eteenpäin, että nyt tämä seremonia loppuu, että silleen piste. Oho. Ja sitten siinä vaiheessa mä tuun kanssa silleen alas silleen niin kuin saman tien ja mä tajun, että mitä on tapahtunut. Ja sitten se on niin kuin ihan himmeä niin kuin häpeän tunne itselle käsiteltäväksi siinä ja sitten niin kuin tietää sille, että on niin kuin tavallaan pilannut muiden seremonian kanssa siinä. Ja että kun siellä tosi moni niin kuin ei päässyt millään tavalla niin kuin käsiksi siihen niin kuin mihinkään tiloihin, kun ne katsoo vaan mun ja näiden muiden sekoiluja. Mm. Mutta tässä justiinsa tämä, että pitäisi olla se niin kuin pyhitetty suhtautuminen niin itsellä kuin myös niillä samaneilla näihin. Että et jos harkitsee tällaista seremonia, niin ottaa niin kuin niitä suosituksia ihmisiltä, että minne kannattaa mennä. Joo, ja siis yleisesti niin kuin tulee se mieleen sanoa, miten isoista asioista on tavallaan kyse, että miten jotenkin odottamaton juttu vaikka tollanen on, mitä sä koit ja mitä siinä niin kuin tapahtui, että kuka, mistä sen tietää, että se shamaani esimerkiksi, se kurandeero on oikeasti valmis ja kykenevä tiedätkö, shamaanina niin kuin käsittelemään vaikka tollaisen tilanteen, että jos se olisi pystynyt vetämään sen kokemuksesta sen jutun niin kuin loppuun asti, niin te olisitte kaikki voinut saada siitä ihan erilaisen niin kuin kokemuksen. Mut joo, ja mä oon kans niin kuin noitten lääkekasvien... Tää oli just semmonen, että hän niin kuin itse toi siinä seremonian alkuun sillä, että hän ei ole oikeastaan minkäänlaista tämmöistä traditionaalista kokemusta, mutta hän on vaan tämmönen hippi, joka on käyttänyt kaikkea mahdollista. Mut sit ihmiset alkanut kysymään sitten, että voisiko hän sitten niin kuin järjestää seremonioita. Et niin kuin täysin vääränlainen lähestymistapa. Mm. Ja sitten niin kuin olihan se niinku, sit nähtiin, mitä se, että millaiset seuraukset sillä oli kanssa. Mm, kyllä. Joo, eli mun mielestä tässä on niinku kyse just siitä, että tää on äärettömän vastuullista touhua ja siis niinku me ei ymmärretä sitä vastuun määrää. Meidän kulttuurissa ei ole, meillä ei ole sitä kulttuuria, jossa me keskustellaan kunnolla niinku näistä, mutta se on mielenkiintoinen kehityskulku, missä nyt tutkijat on niinku, siis itsekin tulleet tähän samaan huomioon, eli nämä niin kuin John Hopkins yliopiston tutkijat esimerkiksi, jotka on tehnyt niitä viimeisten vuosien aikana ja ymmärtänyt sen ihmisten koehenkilöiden palautteesta, että niin kuin ne on tekemisissä jonkun niin massiivisen ja ison asian kanssa, että niiden mitkään tavallaan, siis tällaiset kaikenlaiset kyselyt ja muut niin kuin, tai niin kuin miten se sanotaan, tavallaan sellaiset niin kuin konseptit ei riittäneet mitenkään käsittelemään niiden ihmisten kokemuksia. Nein. Ja sitten tavallaan ne tutkijat ymmärsi sen, että uteliaisuus esimerkiksi on niinku täysin väärä, koska se tutkijahan on tavallaan se samaani siinä. Eli toisin sanoen ei samaania, niinku, vaan tutkija, joka on niinku todella huono johtamaan ihmisiä läpi vaikeista paikoista. Ja silloin ne kehitti myös sitä tutkimusasetelmaa tosi paljon. Ja nyt kun, mitä mä en nyt muista yksityiskohtia, mutta kun mä oon lukenut siitä kaikesta vähän, niin mulla tulee mieleen se, että nehän lähestyy nyt askel askeleelta sitä, mitä ne samaanit tiesi niin kuin tuhansien vuosien ajan, että miten ne hommat pitää tehdä. Ne siis tekee tutkimusasetelmissa vaikka niin, että ne laittaa 8 tuntia klassista musiikkia kuulokkeista koehenkilön korviin ja sitten pitää sitä käestä kiinni ja rauhoittelee koko ajan, että kaikki on hyvin ja olet turvassa. Ja sitten se ihminen pääsee käymään, vaikka syöpäsairas, niin voittaa kuolemanpelon, koska se uskaltaa mennä niin kuin sinne pelottaviin paikkoihin. Mut niin kuin, eli niin. Joo, ja siis kyllähän niin kuin näen, että henkilö, millä on niin kuin pitkä ja tämmöinen käyttökokemus, että on saanut niin kuin kokea näitä asioita paljon ja on niin kuin nähnyt vähän yhtä sun toista, niin pystyy myös olemaan tälleen oppaana matkalla kautta samaanina. Et olen itse pitänyt kanssa esimerkiksi mutsille sieniseremonian ja hän tykkäsi niin kuin kokemuksesta, sai siitä niin kuin jonkun verran apua masennukseensa ja sanoi siten, että eihän hänen tilanne nyt olekaan niin paha sitten. Ja sitten, että nämä ongelmat, mitkä hänellä on, niin sai siihen ihan erilaista perspektiiviä sitten. Mutta kumminkin siinä on niinku tosi tärkeää se ympäristö, että se on rauhallinen ja turvallinen, semmoinen, mihin pystyy luottamaan. Mm. Ja sitten tietenkin mitä enemmän on sit sitä niinku tietotaitoa myös sitä, niinku, miten mä nyt sanoisin, tämmöisten niinku toisiin ulottuvuuksiin tai niinku, että on sitä kokemusta siellä, että jos niinku
monellahan kun lähtee niin kuin noi psykedeelit päälle, niin se on niin, kuin niin suuri se tajunnantilan muutos, että sitä voi niin kuin pelästyä silleen ja pelkää, että onko mä tullut liikaa, että onko mä hulluksi, loppuuko tämä ikinä. Kun se ajantilan muutoskin on ihan täysin, että se niin kuin aika muuttaa muotoa aivan ihan ihmeellisillä tavoilla, että se niin kuin 5 minuuttia voi tuntua 2 tunnilta. Ja, kyllä. Ja silleen, kyllä. Kun se, niin kuin mä koen, että se niin kuin ajattelu niin kuin syvenee, nopeutuu tosi paljon. Että se kerkeät niinku lyhyessä ajassa käydä läpi todella syvällisesti tosi isoja asioita ja vielä monta isoa asiaa siinä. Jep, joo, ja tää on just kun sä oot käynyt niitä silleen 3 tuntia silleen tolla intensiteetillä, niin kyllä tää nyt vois pikkuhiljaa jo niinku, niin. niinku lakata ja sit se on vielä 1.5 jäljellä. Joo, ja siis niinku... Mä oon ite kans onnistuneesti ottanut niin kun 1-2 kaverin kanssa. No mekin ollaan otettu 1-2 sieniä. Se oli itse asiassa mun ensimmäinen kerta, kun mä otin sieniä. Okay. Me otettiin 2 ja ihan onnistuneita niin kun kokemuksia ja yksin onnistuneita kokemuksia. Mutta toisaalta myös pahin paikka, mihin mä oon koskaan elämässäni joutunut. Mä oon lyöty puukollakin mahaan. Mä kerkesin väistää. Tää ei siis ollut psykedeelikokemus, vaan ihan oikea kokemus. Mut sekään tilanne ei ollut yhtä paha niinku jälkeenpäin esimerkiksi käsitellä ja prosessoida kuin se, kun mä join yksin kotona aijahuaskaa. Ja vaikka se oli todella niinku viihtyisä, kaunis koti, missä oli siis hyvät energiat ja kukkia ja puhtautta ja järjestystä ja kaikkea. Ja keskellä päivänvaloa luonto tulvi ikkunoista sisään, linnunlauluja, puut ja taivas ja kaikki, mutta yhtäkkiä näin ja mun mieli meni niinku täydelliseen helvettiin. Ja mä olin niinku täysin jumissa. Siis musta tuntui siltä, että mä jouduin niinku jonnekin todella ikuiseen kadotukseen, mistä ei auta vaikka edes hypätä tyyliin kerrostaloon parvekkeelta alas tai muuta, koska siis niinku se juttu tuntui sellainen yli elämän jatkuvalta. Tai onneksi sulla oli kokemusta siltä, että sä tiesit, että se loppuu jossakin vaiheessa. Kyllä. Siis silloin mä tiesin ainoastaan... Kokemusta saisi tullut tosi pulassa. Jep. Eli niin kun mun kokemus on, että näissä on tosi paljon vaaraa, mutta se, että mä vaan tossa tilanteessa, niin mä vaan jäin istumaan sohvalle. Mä olin ristiistunnassa todella pitkään ja mä koin sitä helvettiä ehkä 1.5 tuntia, jonka jälkeen mulla alkoi tulla ensimmäisiä yksittäisiä järkeviä lauseita. Ja kun niitä alkoi tulemaan, niin mä aloin kirjoittaa niin kuin lause kerrallaan ylös sitä järkeä, mitä mä niin kuin löysin siitä helvetistä tavallaan. Kyllä. Ja sen seurauksena mulla tuli sellainen teksti kuin egoilua ja aijahuaskaa. Se on sellainen A4, jossa on niinku mulle itselleni ohjeet elämään. Mutta mulla meni monta vuotta käsitellä se niinku juttu. Ja mulla ei ollut mitään vertaistukea. Mutta nyt mä oon selvinnyt siitä. Ja siis mä oon tavallaan selvinnyt siitä jo kauan aikaa sitten. Että mä oon koko ajan voinut elää normaalia elämää. Mutta siis se vaivas mua tosi paljon. Että mitä helvettiä siinä oikein tapahtui. Mä oon kans kerran tehnyt tämän virheen, että oon yksin kotona ottanut aijahuaskaa. Ja totesin silleen, että ei enää koskaan. Että se oli kanssa semmoinen pieni helvetti. Joo, joo. Se vaan totesi silleen, että ei, näin tätä ei kuulu käyttää. Tämä ei ole niin kuin, että mä en ole pyhittänyt tätä riittävästi. Että se pitää olla se pyhä paikka niin kuin niiden pätevien samanien johdolla. Joo. Ja sitten mikä näissä piireissähän usein, niin siellä niin kuin se musiikki on tosi upea niin kuin elementti ja johdatteleva. Ja kun on just näitä lääkelauluja, niin se vie sitä energiaa aina tosi upealla tavalla eteenpäin. Ja kun niissäkin on se varmaan 1000 vuosien jatkumo. Ja silleen, että just näitä oksennuskokemuksiakin, niin aika usein se menee silleen, kun siellä sitten tämä samaani niin sitten näkee, että jollakin alkaa semmoinen niin kun prosessi lähtee käytiin, niin sitten se musiikki tukee sitä prosessia todella upeasti. Ja se on semmoista niin oksennuksen nostatusmusiikki. Joo, joo. Ja sitten kun se joku se heittää siellä niinku seremonissa ensimmäisen oksennuksen, niin se on kunnon niinku bileet tavallaan lähtee sen musiikin kautta niinku ja tätä me ollaan tälle tultu tekemään niinku, että kärsimyksen kautta niinku puhdistumaan. Joo, kyllä. Ja sitten just niinku aijahuaskan musiikissa esimerkiksi tuntuu olevan usein vähän semmoinen tuutulaulu meininki. Tiedätkö, että sitten varsinkin, kun porukka on niin kuin siltä kuuluu vaikka semmoista niin paniikkiölinää, niin sitten lähtee se tuutulaulu. Ja niin kuin, tiedätkö, ihmiset on niin kuin kadotuksessa,
mutta ne kuulee siellä sen tuutulaulun, se shamanitar tai shamani niin kuin soittaa siitä ja laulaa. Siitä tulee turvaa siitä. Kyllä, ja sit sä niin kuin jotenkin vaan, niin sä jotenkin linjaudut siihen ja sit se niin kuin porukka yhdessä tulee läpi sen niin kuin vaikein kokemukset. Ne on ihan käsittämättömiä. Niin kuin. Joo, se musiikki, kun se on kanssa niin, niin kaunista energiaa ja sit välillä mä oon kanssa niin kuin nähnyt sen musiikin geometrisen muodon. Wow. Ja se on ollut kanssa niin, kuin niin äärettömän upeita kokemuksia. Ja sit kun siellähän toisinaan saa osallistua itse kanssa siihen lauluun ja mulla ei niin kuin mitään niin kuin sävelkorvaa itsellä, mutta sit niin kuin joskus mä oon päässyt silleen niin kuin siihen, niin kuin, että mä näen sen geometrisen muodon, että mitä tulee, ja sit mä näen oma ääni, ja sit mä pystyn niin kuin sovittamaan sen täysin siihen yhteen, silleen niin kuin, miten musta lähtee tollasta. Ja sit yleensä siinä vaiheessa, kun mä havahdun siinä, kun mä niin kuin tutkimalla niin kuin löydän sen ja pystyn laulaa sillä ihan sairaan upeasti, ja sit kun mä tajun, mitä mä oon tekemässä, niin puh, sit se lähtee katoon, ja sit on se sama niin kuin varis siinä niin kuin, rääkymässä. Niin kyllä, että vaikka kuinka yrittää sitten, niin ei se tuu sitten. Joo. Joo, toi on, mulla on kanssa sama kokemus siitä, että mä esimerkiksi oon nähnyt niin kuin kaiuttimesta Beatlesin, siis LSD-vaikutuksesta. Beatles-musiikissahan on paljon niin kuin LSD-energiaa ja värähtelyä, niin se musiikki lensi kaiuttimista näkyvinä, niin kuin elävinä ornamentteina ympäri huonetta ja tyyliin meni jonnekin seinään, mihin tuli joku geometrinen kuvio ja sitten se kuvio liikkuu siellä seinässä tällainen näin ja niin kuin lattioilla näkyy jotain. On sillä, että sä katsot päivänvalossa sitä kaakelia, niin siinä on semmoinen epämääräinen kiven semmoinen, niin kuin vaikka tässä puussakin tällainen, että ei oikein mitään kaunista järjestystä. Mutta sillä hetkellä, kun sä katsot sen, niin se on mitä uskomattomampia, niin kuin pikkutarkkoja, geometrisia, eläviä kuvioita. Kyllä. kyllä se niin kuin muuttaa aika paljon sitä käsitystä siitä, että minkälainen koko universumin myös niin kuin perusstruktuuri on tavallaan se rakenne. Että siellä voi olla jotain järjestystä, mitä me ei tällä päivätajunnan tasolla niin kuin havaita. Kyllä. Ehkä voitaisiin myös puhua siitä, että miten sä itse koet tuommoiset kemialliset psykedeelit ja luonnolliset. Kun mulla justiinsa esimerkiksi tämä viimeisin LSD-kokemus, mä oon 2 kertaa ottanut, niin oli silleen aika sinänsä, että en tykännyt siitä, että se oli niin kuin se tosi keinotekoinen mun mielestä, että se, niin kuin se maailma, että se oli enemmänkin semmoinen binäärimäinen, niin kuin bittimäinen, että se oli niin kuin hyvin lähellä sitä, mitä nuo kasvilääkkeet, mutta kumminkin ne rakenteet, niin että vaikka ne oli silleen niin kuin luovia, mutta niistä puuttu sinänsä siltikin se luovuus, se tuntui vähän niin kuin semmoista tietokonemaiselta, että niin kuin katsoisi jotakin upeata näytön säästäjää, kun taas sitten näissä kasvilääkkeissä, niin se on niin kuin sitä niin kuin jatkuvaa eloa, niin kuin sitä niin kuin todella upeata. Ja just niin kuin siinä LSD-matkalla, niin justiinsa niinku otin sitten niinku kerralla taas enemmän ja sit siinä tuli sellainen, että mä kadotin oman identiteettini ja unohdin täysin kuka olen ja sitten niinku tavallaan myös antauduin sille tilalle ja sitten niinku tunsin siinä selkeästi, että mä niinku tiedostin, että koen tästä tämmöistä keinotekoista valaistumista. Ja sitten se oli niinku, että taas mä vaan niinku odotin sille, että okei, tää oli niinku virhe silleen, että mutta sinänsä niinku, että oli niinku, että tätä mä olin niinku ajatellutkin, että näin tulee käymään, ja niin siinä sitten kävi, että voisin olla, että mä taas niinku omalla ajatuksellani loin sen kokemuksen itselleni. Ja silleen, että tämä ei ole niinku pyhää, tästä puuttuu se henki, mutta ainakin oma fiilis on se, että niinku noissa kemikaaleissa niin on tommonen. Ja mitä mulla kävi kanssa sinne mun LSD:ssä, niin se mun oikean ja väärän hahmottamiskyky, niin se niinku mureni silleen, niinku, että silleen mä pystyin ajattelemaan tavallaan tosi pahoja asioita, ja sitten ei tullut sinänsä paha olo, mutta mä tiedän, mulla oli sitten kumminkin se mun oma mieli siellä taustalla. Mä tiesin silleen, että nyt mä oon muuttunut todella kylmäksi henkilöksi. Mä en ole oikeasti tämä näin. Ja sitten mulla kesti siinä 2 viikkoa palautua siitä, että mä tunsin koko ajan, että mä oon niinku paljon niinku matalimmissa olotiloissa mitä yleensä. Ja sitten niinku, sit kaveri teki mulle energiahoidon ja sillä mä taas pääsin niinku nousemaan pinnalle sieltä. Okei. Okay. Ja mä koin siinä, että se niin kuin näytti mulle sitä, että miten meillä niin kuin kaikkeen ruokaankin niin kuin laitetaan hirveät määrät kemikaaleja. Että miten meitä niin kuin noilla kemikaaleja myös tukitaan. Niin. Joo. Tämä oli semmoista niin kuin opetusta tavallaan, mitä mä koin siinä saaneeni. Joo. Kyllä mä oon niin kuin sillain samoilla linjoilla, että mä koen, että yhdessä vaiheessa,
kun mä olin enemmän niin kuin tukossa vielä, että kun mulla on kuitenkin pitkä historia siinä, että mä oon käyttänyt alkoholia, polttanut röökiä ja syönyt tosi epäterveellisesti ja muuta, niin ja mä oon vuosia niin kuin yrittänyt syödä terveellisemmin ja harjoittaa ajurvedaa ja kaikkea, mutta just siinä jossain vaiheessa matkaa, kun oli enemmän tukossa kuin nyt on, se LSD toimi tosi hyvin. Mm. Siitä sai tosi hyviä juttuja. No mullakin se ensimmäinen kokemus oli tosi upea. Mutta mulla oli just toi sama, että kun mä olin silloin niinku tukossa, että silloin se niinku LSD tavallaan nosti mun värähtelyitä. Joo. Se auttoi näkemään. Mutta nyt tää toka kerta, niin se olikin sillä, että se vei tuntua, että se vei mua alaspäin. Joo. Vähän sama juttu itsellä. Että sitten niinku orgaanisemmat jutut, joilla on oikeasti sielu, niin kuin sienet ja kasvit, niin siinä on vaan sit myös se, että niillä kaikilla kasveilla ja sienillä on oma se sielu, jolloin niillä on se oma karakteri ja persoona. Tietyssä mielessä niin kuin LSD, jollain annoksilla LSD:ssä on ollut mulle ehkä sellainen, että mä jollain tavalla onkin enemmän oman energian kanssa, niin kuin pienillä annoksilla. Että tavallaan se LSD vaan vähän blokkaa sitä serotoniinia, joka on siis yhden näkemyksen mukaan tiedätkö, se meidän maallistaja. Hormoni itse asiassa. Jaa. Eli ei onnellisuushormoni, vaan se, että se tekee meistä mahdollisimman maallisia tietyssä mielessä. Jaa. Ja sitten kun niinku se teoria on se, että nämä serotoniinin kaltaiset välittäjäaineet blokkaa sitä serotoniinia, jolloin meissä itse asiassa niinku vapautuu jotain sellaista, mitä meissä on ollut koko ajan. Se ei vaan ole toiminut, koska se serotoniini on ollut siinä paikoillaan. Okay, niin. Eli tavallaan sit niinku se, että LSD blokkaa sitä serotoniinia pikkusen, niin mä oon tukahduttava. Niin. Että se, niinku perustuu tämmöiseen tukahduttamiseen se, että niinku, et se tavallaan toinen juttu pääsee avautumaan. Niin, joo, kyllä. Vähän miten kemialliset lääkkeetkin toimii, että oireet piiloon. Niin, tavallaan jotenkin näin. Mä huomasin, että tuohon on tullut jotain kysymyksiä, niin pitäisikö meidän tsekkailla vähän niitä? Mitäs täällä kerrotaan? Ootas. Täällä on tullut vissiin nyt niin paljon näitä, että meidän pitää... Okei, toi on jo tsekattu. Täällä joku sanoo meille, että terve, niin terve Päivi. Sitten Jussi Antti sanoo, että mulle sienet on toiminut myös kaiken eheyttäjänä. Yheyttäjänä. Eli se on niinku, aivan, eli se on niinku toiminut sillä vähän toisinpäin kuin miten mä äsken sanoin. Mä sanoin, että isot annokset hajottaa ja pienet rakentaa, niin tässä se on ollut. Siis tässä mä näen sen, että on vaan niinku saanut sen ykseyskokemuksen, että ymmärtää, että kaikki on yhtä. Mutta jotta siihen pääsee, niin pitää aika usein myös hajota se oma maailmankuva. Joo, kyllä. Hyvin sanottu. Sitten myös Jussi Antti jatkaa, että tai se on ehkä isommissa määrissä nautittaessa se lopputulos on se hajottamisen itsemään. Joo, okei. Okay. No mutta just se, että se määrä niin kuin voi tosi paljon, se annos voi vaikuttaa tosi paljon siihen ja yksilöllisesti, että onko se niin kuin rakentavaa vai. Mutta jointista poltettavaa on psykedeeli. Jointti ja psykedeeli. Täällä niin kuin kauhistellaan sitä. Mä itse koen sen kanssa niin kuin todella arveluttavaksi jutuksi. Mulle pelkästään, niin kuin, siis pilvi on mulle ainakin selkeästi niin kuin hämmentävää ja tämmönen niin kuin matala värähteinen. Et esimerkiksi LSD on mulle paljon parempi kuin pilvi. Joo, siis kyllähän niin kuin pilvi niin se tekee sen oman mieleisen kaauksen todella helposti. Että on todella vaikea hallita ajatuksiansa. Kun taas vaikka sienet ja aijahuaska, niin se tekee niin kuin äärettömän kirkkaaksen ajatuksen. Aivan. Mä ajattelin testata, että voisinko mä ottaa tän tälleen hetkeksi. Ihan muuten vaan. Mutta nyt sulla toi ikänäkö kanssa. Ikänäkö? Siis mullahan on todella hyvä näkö. Onko teillä hyviä kokemuksia itseksenne psykedeeleistä? Itseksenne? On mulla sille, että kyllä mä niinku on. Niin siis, eli yksinkäytettynä vai? Niin. On niitä hyviäkin kokemuksia. Et kyllähän mä niinku koen kanssa, että niinku marihuana on myös niinku psykedeeli. Että on sekin avannut mulla niinku tasoja. Et on paljon opetuksia saanut siellä. Ja on mä niinku joitakin tosi makeita oivalluksia saanut itse, kun olen sieniä käyttänyt kanssa. Joo, mä koen itse kanssa, että mulla on niinku 99% yksin tehdyistä matkoista on ollut positiivisia.
Sä oot tehnyt monta matkaa. Lyhyellä matikalla äkkiä laskit, että... Niin, no voi olla liioittelua 99, mutta kuitenkin selkeästi niin kuin, niitä huonoja kokemuksia siis on niin kuin yksi tai kyllä. kaksi. Ja sitten paljon enemmän niitä hyviä. Joo, siis sama mullakin, että kyllähän ne on niin kuin... Kun ei taistele niitä vastaan, niin useimmiten ne antaa sen hyvän kokemuksen. Hei, ja se mun piti sanoa, että kans DMT:stä ja siitä, että tarvitaanko näitä psykedeelejä vai ei, niin mun tietoon on valunut tämmönen tarina, että pimeässä käpyrauhanen, kun on riittävän pitkään täysin pimeässä, niin käpyrauhanen alkaa tuottaa DMT:tä. Ja että tätä harrastetaan niin kuin jossain Etelä-Amerikan traditioissa tai jossain siellä Väli-Amerikassa tai jossain niin kuin mennään luolaan pitkiksi ajoiksi. Ja mulla tuli sellainen, kun mä kävin eka kertaa Lemminkäisen temppelissä, eli siellä jossain, onko se, ei se ole Espoota, vaan Sipoossa, niin mulla tuli siellä, niin kun mä meditoin, niin se ei välttämättä liittynyt Lemminkäisen temppeliin, mutta yleisesti tuli niin tosi voimakas semmoinen, että ai niin, nyt mä tajuan, mitä se, että ne meidän esivanhemmat täällä Suomessa on niin ryöminyt nimenomaan ahtaisiin luoliin ja maannut siellä tosi pitkiä aikoja, kunnes ne kokee sen niin sisäisen endogeenisen endogeenisen niin DMT-tripin ja sitten ne kohtaa sen jonkun niin kuin Pohjolan emännän tai jonkun muun pelottavan tämmöisen niin kuin, ja tulee sitten sieltä poja menee sinne poikina ja tulee sieltä muutaman päivän päästä miehenä takas tai menee tyttönä ja tulee naisena takas, että voi olla, että se oli vaan niin kuin mun mielikuvitusta, mutta kyllä mä uskon, että niin kuin kaikkea tällaista on todellakin tutkittu ja kauan. Kyllä mä veikkaan, että noita tapoja saada tuommoinen jumalallinen yhteys, niin on aika niin paljon. Ja sitten, että justiinsa, että miten niin puhdistaa myös sitä käpyrauhasta, niin siihen löytyy kanssa niin kuin hirveä määrä niin kuin dataa eri ruokavalioista. Jep. Katsotaan, mitä täällä on tullut muitakin. Onko oman hyvinvoinnin värähtelytason kohentaminen tai ylläpitäminen meidän mielestä oleellinen osa toisten ihmisten auttamista ja tukemista? Kyllä, aika mä hyvä todellakin kysymys. Lähden tuosta niin kuin liikkeelle. Että esimerkiksi tänään tein energiahoidon yhdelle naiselle, mikä niin kuin itse asiassa alun perin niin kuin haki apua pojallensa. Ja sitten niin kuin tuntui, että tämä poika ei ole halukas vastaanottaa, mutta sitten tämä äiti olikin aikamoisessa niin kuin kärsimyksessä hänen takiansa. Niin sitten niin kuin saatiin niin kuin parannettua selkeästi, tai ainakin tuntui, en ole vielä jutellut hänen kanssaan, mutta tämä äidessä oli tosi paljon tätä epätoivon energiaa. Ja se oli, niin kuin, surkastanut hänen oman niin kuin, tämän niin kuin värähtelynsä tosi pieneksi. Kun katsotaan vaikka nyt sitä pyramidia siinä, että missä on näitä värähtelytasoja, että siellä on rakkaus ja ilo ja innostuneisuus taitaa olla vielä korkeammalla kuin rakkaus. En ole ihan varma. Mutta sitten innostuneisuus, niin sen aika lailla vastakohta on se epätoivo. Että justiinsa, mitä selkeästi tuli, että parhaiten tämä nainen pystyy auttamaan sitä omaa poikansa sillä, että hän auttaa itseänsä. Eli nostaa niitä omia värähtelytasojansa. Ja tästä tuli nyt mieleen, tai siinä hoidossa jo tuli mieleen tämä Maria Nordinin kirje, kun hän alkoi itse tekemään näitä tietoisuustaitoharjoituksia ja sai silleen niin kohennettu omaa olotilansa, niin sitten yhtäkkiä niin puolison alkoholismi loppui. Aivan. Joo, tosi hyviä tarinoita. Ja ajurvedan näkökulmasta esimerkiksi, niin meidän mieli on peilin kaltainen, mutta sellainen peili, joka niin kuin tavallisesta peilistä poiketen omaksuu ne laadut tavallaan, joita siihen heijastetaan niin kuin rutiininomaisesti. Eli toisin sanoen, vaikka mä olisin todella matala värähteisissä energioissa jatkuvasti, mä voisin käyttäytyä periaatteessa ihan ok, mutta siis se, mitä ajurvedassa se matala värähteinen tarkoittaa, se on iso juttu, mä en voi sitä täysin avata, mutta joka tapauksessa se on jotain, jonka se toinen aistii. Sen toisen mieli tunnistaa sen.
Se alitajunta tunnistaa sen. Ja silloin sen toisen ihmisen alitajunnasta se alkaa omaksua sen laadun. Eli siitä se vaikuttaa siihen ihmiseen. Eli me kaikki vaikutetaan toiseen. Jos mä tuijotan tätä joka päivä 8 tuntia, niin jollain tavalla se vaikuttaa mun mieleen. Mm-hmm. Ja taas kauneus ja puhtaus ja kaikki tällainen näin vaikuttaa aivan toisella tavalla. Kyllä. Ja tässä justiinsa tämä niinku auttaminen, niin se kanssa... Niinku et esimerkiksi mitä sä tuossa sanoit, että pystyy aistimaan toisesta niitä energioita, niin et mullakin niinku, oma mutsi, niin mä näen, että hän niinku on tämmöisissä kärsimisenergioissa. Mm. Niin mä niinku hirveästi tahtoisin auttaa häntä, mulla on paljon työkaluja, mutta sitten mitä siinä on käynyt sillä, niin hän kokee, että mä hyväksy häntä. Mm. Ja sitten niinku, että tässä on niinku, nyt selkeä oppi läksy itsellekin silleen, että on vaan annettava tilaa ihmisille ja hyväksyttävä se heidän, se on heidän valintansa. Että mä niinku joka kerta lähdet tuputtaa sitä apua, niin mä tiedän, miten sua voi jeesata sitä. Niinpä, joo. Ja sit se niinku, et siinä niinku mutsi selkeästi kokee silleen sitä, että mä niinku tavallaan koko aika tuomitsen häntä siinä. Aivan, joo. Mutta toi on tosi tärkeä ymmärtää. Tuossa voi olla mullekin opittavaa, koska sitä mukaan, kun on itse oppinut jotain luonnon parantamisesta ja näin, niin sitten sitä innossaan haluaa lähteä läheisille niinku selittää, että hei, tiedätkö, tällä ruokavaliolla näin ja näin, mutta se toinen saattaa kokea sen just niin, että ei hyväksykään sitä, että niin kuin, mä haluan korjata sua, mä haluan parantaa sua, sä et nyt ole ihan semmoinen, vaikkei se oiskaan se meidän pointti ehkä. Mutta. Ja tämähän korostuu nyt tässä nykyaikana just varsinkin tämän koronan suhteen, kun ihan hirveästi ihmiset haluaisi niinku suojella läheisiä ja kertoa sillä, että älkää ottako niitä piikkejä. Joo, mut sitten niinpä. Niinku helposti ne omaiset, että on hiljaa sillä, että me tehdään omat päätökset. Niin. Sitten vaan siinä pitäisi pystyä hyväksyä se heidän mielipide. Ja sitten ehkä kertoo vaan sitten niinku siitä omasta niinku kokemuksestaan, että okei, hyväksy, mutta tämä aiheuttaa minussa tämänlaisia tuntemuksia. Ja sitten niinku menee sillä eteenpäin, ettei yritäkään tuputtaa sitä, että toisen täytyy tehdä sillä ja tällä tavoin. No ja kyllähän tämä menee toiseen suuntaan kanssa, että esimerkiksi mun faija, niin se ei pysty yhtään hyväksyä sitä, että mä en ota rokotuksia tai lasten äiti ei ota rokotuksia. Että nyt me vaarannetaan se, että lapsilla ei olisi vanhempia kohtaja. Joo. Mä koen itse, että multa on kysytty tuosta polarisaation niin kuin vähentämisestä myös tosi paljon. Ja tavallaan se, että itse asiassa niin kuin aasinsilta näiden kahden jutun välillä me puhutaan nyt samanismista ja sitten me puhutaan polarisaatiosta ja kaikkea meiltä kysytäänkin siitä, niin jos me jotain ollaan opittu oikeasti niistä meidän kokemuksista, jos me ollaan oikeasti nähty sitä yksettä ja koettu sitä yksettä jollain tavalla ja niin kuin ihmisten välistä veljeyttä, niin meidän melkein pitäisi ottaa semmoinen niin kuin itsellemme, että nyt aletaan toimia tiedäkö, jollain tavalla esimerkkinä ja yritetään vähentää sitä polarisaatiota parhaan mukaan. Tai siis musta tuntuu, että se on vaan niin kuin, että sitä hyväksytään, niin kuin, että tapahtuu sillä, että tämä polarisaatio tapahtuu tälleen, mutta sitä vaan hyväksyy, että me ollaan niin kuin erilaisia, niin sitten me tullaankin täältä sitten yhteen. Joo, siis koska tämä on hurja matka, mikä tässä on nyt alkanut, että mä koen, että nyt nämä polariteetit vaan vahvistuu. Mutta se on vaan sitten, että se pitää hyväksyä ja sitä pitää jopa oppia rakastamaan. Että just muistan lukeneeni vähän aikaa sitten Jeesuksesta, että hänkin yritti antaa niitä niin kuin korkeampaa viisautta ihmisille, että hän antoi heille sen mahdollisuuden sen vastaanottamiseen. Mutta jos he haluaisivat pitää kiinni siitä omasta mielipiteestään, niin Jeesus osasi rakastaa myös niitä mielipiteitä. Kyllä. Todella tärkeä asia. Ja niin kuin mä itse koen myös niin, että mulle on oikeasti periaatteessa ihan sama, kuka ottaa rokotteen ja kuka ei tavallaan. Tai mulla ei ole mitään ongelmaa sen kanssa, jos joku haluaa ottaa rokotteen. Ja jopa yhtä aikaa voi olla totta näin, että mä koen, että on hullua ottaa se rokote, koska sitä asiaa ei ole vielä tutkittu riittävästi. Se on kokeellinen juttu. Mutta vaikka mä sanon yleisesti ottaen, että mun mielestä rokotteen ottaminen on hullua, niin se ei tarkoita, että mä oikeasti jotenkin haluan tuomita jotenkin ne ihmiset. Niin koska mä itsekin oon tehnyt hulluja juttuja, mitä me nyt puhutaan, niin se on monen mielestä niin kuin hullua. Kyllä. Ja ei mekään tarvita niin kuin kaikkien hyväksyntää meidän ratkaisuille. Eli se, että miten voi
olla eri mieltä jostain asiasta syvästi kuin joku toinen, mutta silti ymmärtää, että me ei tarvita samaa, me ei tarvi olla samaa mieltä tästä ja silti me voidaan olla niinku veljää tai siskoja. Tämä on tosi haastava kasvun paikka niin kuin meillä kaikilla. Et mullakin on just mun lapsuuden paras kaverini, niin hän on nyt selkeästi niin kuin näiden rokotteiden kannalla. Mm. Ja sitten Facebookissa ollaan käyty jotakin tämmöisiä keskusteluita ja molemmat on silleen, että ei niin kuin sinänsä pysty ymmärtämään, miten toi toinen voi ajatella. No sinänsä pystyy myöskin. Mutta sitten taas niinku, yksi päivä tuossa kaupassa mä näin silleen, niinku, tämän mun kaverini silleen, että hän ei vielä huomannut mua ja hän siinä maskinaamalla lappaa kaljaa koriin törkeissä. Sitten mä oon silleen, että ei vitsi, kun en mä niinku halua kohdata tuota ihmistä, niin mä käännyin siihen ympäri silleen. Ja kyllä mä siinä niinku jonkun verran aloin analysoimaan sitä vaan käytöstä, niin se vaan toi silleen niinku semmoisen tosi epämukavan fiiliksen. Ja no sitten mä menin sinne kassoille kuitenkin tavallaan niinku pikkasen kierroksen jälkeen. Niinku, aika lailla suunnilleen siitä, missä hän oli, ja sit musta tuntui, että hän oli kans nähnyt mua, kun sit hän ei näkynyt missään vaiheessa kaupassa, vaikka yritinkin katsoa sitten. Okei. Joo, mut siis nää on tosi jänniä juttuja, mitä tää aika tuo tullessaan. Joo, ja me voitais tehdä, Juho, joku päivä ehkä vielä podcasti niistä, mistä me puhuttiin tänään aiemmin, eli niinku visiota maailman tulevaisuudesta, Suomen tulevaisuudesta, löydetäänkö me jotain niinku, mitä tavallaan me vanha shamaani ja tietäjä kansa, mitä me voitaisiin tehdä, kun tämä maailmantilanne on tällainen? Mulla on nimittäin vähän sellainen fiilis, että me voitaisiin ehkä alkaa pikkusen niin kuin lopettelemaan tätä keskustelua. Joo, katsotaan, onko siellä vielä kyssäreitä. Katsotaan, kyllä täällä jotain oli, siis tuo Niina kertoi jotain kokeneensa tavallaan tällaisia synesteessiä kokemuksia. Eli musiikista kun puhuitte, niin usein näen väreinä ja muotoina, pienestä saakka sanonut jotain jostain kappaleista, minkä värisiä ne ovat. Siis siistin näköistä on. Joo, se synesteessia kokemus on joillakin, se on, voi tulla niinku hyvin luontaisesti. Mä en tiedä, miten sulla on tullut sitä, mutta siis mulla on tullut noissa psykedeeleissä juuri sitä, että näkee vaikka jonkun tuoksun värinä. Tai sitten tuntee tunnelman jostain niinku. No sanotaan nyt vaikka tuoksusta, että sä niinku tunnet sen tunnelman ja sit vaikka just se, että sä tuoksaset jotain tai sä muistat jonkun tuoksun tyyliin lapsuudesta jonkun tietyn kesäpäivän jätskin ja yhtäkkiä sulle avautuu koko se maailma, kun sä oikeesti olit vaikka 4-vuotiaana uimarannalla ja sä sun nenään tulvii sen jäätelön lisäksi niinku se, mille aurinkorasva tuoksuu, minkä näköinen se jaffapullo on siinä, taivaalta kuuluu niin kuin lokkien äänet, ja sä oot niin kuin keskellä sitä kokemusta, missä sä oot ihan oikeasti ollut joskus niin kuin 35 vuotta sitten tyyliin. Mutta se tuli siitä, se lähti siitä, että sä otit sitä psykedeeliä, ja sit sä näit sen värin, ja sä haistoit sen värin, ja yhtäkkiä mennään niin kuin aikaportista jonnekin. Tästähän Maria Nordin puhuu niissä omissa kirjoissaan silleen, kun joku trauma tapahtunut tollanen, missä on noita kaikki ulkoisia ärsykkeitä. Et vaikka jos oot niinku syönyt leipää, kun niinku mutsi on huutanut sulle jotakin tai vanhemmat on tapellut, niin sitten meidän tietoisuus niinku yhdistää ne kaikki siinä niinku hetkessä olleet asiat yhteen. Ja sitten niinku keho alkaa sille, että tää leipä on silleen, mitä niinku pitää niinku pelätä. Että se ei välttämättä olekaan se gluteeni siinä. Aivan. Se on silleen, että se tietoisuus yhdistää silleen, kun on gluteenia tulee kehoon, niin silloin huudetaan, niin älä ota gluteenia. Jep. Ja. Joo, ja kyllä. Eli hyvin erikoisia asioita. Kyllä, alitajunta on niin kuin semmoinen kamera, joka on ollut päällä ainakin siitä asti, kun me ollaan synnytty. Ja jos multa kysytään, kaiken. Niin jo ennen kuin me ollaan synnytty. Niin, kyllä. Eli se tallentaa ihan kaiken just näin. Ja sitten me joudutaan niin kuin Ajurvedan näkökulmasta meidän tehtävän ohjelmoida se tavallaan uudelleen. Ei tarkoita sitä, että me pyyhitään pois meidän kokemukset tai jotain, vaan niin kuin se, että me luodaan sinne tietty niin kuin järjestys. Itse asiassa se on pitkä tarina, mitä kaikkea Ayurveda neuvoo meitä tekemään, mutta
alitajunnan kanssa työskentelystä on kuitenkin ajurvedassa itse asiassa kyse, vaikka se vaikuttaakin ravitsemustieteeltä. Ja mä näkisin, että kaikki mistä me ollaan tänään puhuttu, niin on loppujen lopuksi yksi tekniikka itse asiassa niin kuin tehdä sitä duunia. Ja on monia tekniikoita. Ja sitten niitä voi harjoittaa rinnakkain vielä. Miten sä koet tämän, jos otetaan joku viimeinen, tai sano mitkä on sun viimeiset ajatukset niin kuin meiningeistä? Niin, siis kyllähän siitä niin syvemmälle, kun tämä meidän arkitajunta pitäisi niin kuin kaikin tavoin pyrkiä, jos haluaa niin kuin päästä sen todellisuuden lähteelle, just sinne alitajuntaan. Ja justiinsa, niin kuin, että kyllä mäkin muistan siitä niin kuin ennen kouluikääni, niin mä muistan, kun mä saattoin ihan yhtäkkiä uppoa semmoisiin tosi syviin niin kuin tiedostaviin maailmoihin, missä mä näin niitä kaikkia geometrisiä muotoja eri asioista. Ja niin kuin tuntuu siltä, että silloin mä näin sen niin kuin vielä silleen totuudenmukaisesti, että oli niin kuin oikeasti tietoisuus auki. Ja nyt mä tässä niin kuin yritän niin kuin kulkea sitä kohti ja niin kuin löytää silleen, että millä eri tavoin mä voin sitten niin kuin näitä tukoksia purkaa. Että onhan nyt joka tasolla, että mielen ja fysiikan taso. Minä tulen täältä vaan tervehtimään. Joo, meitä näköjään tullaankin tervehtimään. Sanotaan vielä, täällä tuli viesti, että elä ja anna elää. Se on hyvä ohje, no niin. Mun mielestä. Ehkä siinä on hyvät loppusanat. Siinä on hyvät loppusanat. Joo, hei, kiitos kaikille osallistujille ja pistetään sinne kans. Ja pistetään Instalivet kohilleen. Jatkakaa vaan, mä lähden menemään. No niin, jeps. Se on morjesta. Moro. Joku palaveri.